Siinä on rataraat. Hirsi jumi tai kuoleman kello jompikumpi. Ne viihtyy hyvin samanlaisessa puussa ja itse asiassa ne on usein jopa samassakin. Joo. Hirres saattaa niitä sitten. Voi olla, että toisella on vähän erilainen kosteusvaatimus, eli tykkää kosteemmasta, mutta ei sitä ole sillä lailla tutkinut. Joo. Joo, tämä on jo vaikka karmeis kunnossa. Tää on tyypillistä just, että syömään nyt on varma kumppaa, että ne syö sitä kesäpuut ja sit se. Joo. Thank you.